Hyvää huomenta. 1. päivä helmikuuta. Aloitamme uuden kuukauden. Vuoden aikana tapaamme täällä joka päivää. Avataksemme pienen päivän oppaamme. Kategoriat kulkevat mukanamme tuttuina kumppaneina. Sydämen valo, aitoa lämpöä ja hyviä toivotuksia jokaiselle. Nokkeluuden työpaja. Käytännöllisiä taitoja elämän helpottamiseksi. Heureka-ilmiö. Yllättäviä ja hyödyllisiä faktoja. Päivän viisaus. Filosofian syvyyttä ja modernia inspiraatiota. Sanan voima. Yhteinen itsevarmuuden koodimme. Se, mitä sanomme ja mihin uskomme. Aloitamme tämän kuukauden jälleen kategoriasta viisaus. Päivän viesti kuuluu näin. Aina ihmisen hymyillessä ja etenkin nauraessa hän tuo elämään jotakin tärkeää. Nämä Laurens Sternen sanat eivät ole vain filosofiaa, vaan myös tieteellisesti todistettu tosiasia. Nauru on todellinen terveyscocktail keholle. On olemassa kokonainen tiede, gelotologia, joka tutkii naurun vaikutusta immuunijärjestelmään solutasolla. Naurun aikana aivot vapauttavat endorfiineja ja dopamiinia, mikä alentaa välittömästi stressihormoni kortisolin tasoa. Nauru harjoittaa sydäntä, parantaa verisuonten toimintaa ja verenkiertoa, kuin kevyt sydänliikunta. Hymy tekee meistä avoimempia muille, yhdistää ja vahvistaa ihmissuhteita. 1 minuutti aitoa naurua on kuin annos vitamiineja. Tee se siis sydämestä. Olkoon hymysi tapasi sanoa elämälle kyllä.
Nauru ei ole pakoa todellisuudesta. Se on rohkeutta olla onnellinen kaikesta huolimatta ja säilyttää elämän merkitys myös vaikeina aikoina. Tänään ehdotan pientä harjoitusta. Muista lempivitsisi. Hauska tarina tai video. Ja tee läheisillesi mini-kardiotreeni. Naurata heitä. Ihanaa ja valoisaa päivää. Adventin syleilyn viisaus.